Nyt on hyviä uutisten katsojille. Aika kova uutispommi, nimittäin tämmönen Ford F-150 Lightning täyssähköpikappi on saatu tänne Suomeen muutamaksi päivää vierailulle. Ja mehän saatiin mahdollisuus koeajaa tällä lyhyt lenkki tässä. Ja voin sanoa, että on aika vedet seisauttava kokemus. Ensinnäkin sen takia tietysti tämä ensimmäinen tämän lajityypin auto, mikä on sähkömoottoria millä ajaa. Ja toinen on se, että miten hyvin tämmönen auto on tehty. Tässä on niin kuin kaikki viimeistely ja alusta ja kaikki katot, niin aivan niin kuin hävyttömän hienoja. Teho tämmöisessä vempaimessa on 580 hevosvoimaa ja vääntö on 1000 newtonia. Akussa on yli 130 kilowattituntia, joten kapasiteettia riittää semmoisen yli 500 kilometrin ajoa. Tosi silloin varmaan saa ajella aika sukkasilla. Paino on tämmöisellä 2,7 tonnia hiukan päältä. Ja kun kantavuutta on se 8,5 kiloa, niin valitettavasti tätä ei saa henkilöautona, vaikka sähköautossa niin mukava olisikin. 3,5 tonnin raja ylittyy muutamalla sadalla kilolla ja sen johdosta niin kuorma-autoksahan nämä Suomessa rekisteröitäisiin joka tapauksessa, eli sehän tarkoittaa sitten 90 kohdalle rajoitinta tuonne. Ja näitähän on saatava neljänä eli varustetasona. Tämä on tämä Platinium näistä paras ja siellä on sitten kevyempiä alla. Moottorivaihtoehtoina on sitten 433 heppanenkin vaihtoehto. Vääntöön siinäkin on sama 1050 Nm kuin tässä. Ja akku on silloin 98 kWh. Silloinhan toimintamatkakin puutuaa tuonne reilu 400 kilometriin. Lataustahan tässä on vähän hankalaa, kun tässä on tämä Type 1 liiti, niin tämä ilman adapteria Suomessa niin onnistukkaan. Moottoritalon puolihan tässä onkin erikoinen. Se on nimittäin varattu tavaroille. Tila on jo 400 litraa. Itse voimanlähde löytyy tuolta taka-akselin yhteydestä, joka on erillisjousettu ja se on tuolla alumiinikehikon sisällä niin kuin uudessa e-transitissa ikään kuin. Lyhyen koeajon perusteella tämä on kyllä ihan täysin valmis auto. Kaikki alusta ja ohjaus ja kaikki toimii tosi hienosti. Tässä on tämmöiset 22-tuumaiset vanteet ja siinä päällä 275 renkaat, että aika leviät on kummit, mutta niin on autollakin mittaa ja kokoa. 5,91 metriä on pitkä ja 2,4 metriä hiukan päältä leveä ja noin 2 metriä korkea, että aikamoinen möykky on tuonne maanteille, mutta toivotaan, että näitä saataisiin joku kaunis päivä tänne ihan virallisen maahantuojakin kautta. Mitä näin maksaa? No Suomeen näitä ei tietenkään saa, mutta ainakaan maahantuojan kautta. Mutta Jenkkilässä tämmöisen edullisimmillaan saa vajalla 50 dollareista. Puhutaan kalleen malli, millä meillä on nyt tämä F-150 Lightning Platinium-versio, niin on 96 000 ja rapiat päälle. Elikkä nyt kun tällaista sitten, jos tämmöistä eurospekseihin laitetaan, niin Suomeen ruvetaan kuskaamaan, niin siihen sitten vaan alvi päälle autosta ja rahdista, niin ruvetaan olemaan niin kuin aika linjassa. Ja sillä saa jo aikamoisen superauto. Ja superautosta kun puhutaan, niin suoritusarvo on semmoinen, että 4,5 sekkaa valmistajailmoittavan mukaan kiihtyy 0-100. Ja kun tuossa kokeilin, niin se pitää tosiaan paikkansa. Pipo nousi taas pykälää ylemmäksi tuonne hiusrajaa lähelle, mutta sehän on tuolla takataivossa, että siihen ei nyt ole silleen hätää. Mutta on vakuuttava paketti. Sähkö tulee myös siis tänne hyötyautopuolelle lava-autojen osalta. Se on nyt semmoinen tilanne. Ja vaikka siellä yhdellä katsojalla on Rovaniemen yläpuolella niin 400 kilometriä huoltoasemalle, niin me ei voida mitään, autotehtaat tekee tämmösiä.